No niin, se on tämä aika taas. Siis niin kuin se, että pelataan Oblivionia. Tämä on nyt osa, onko tämä 6? Me en osaa ihan, no sen verran kännistä, me en osaa laskea näin pitkälle. Mutta tota, sama diori on siinä, se on ihan samassa paikassa, se ei ole liikkunut mihinkään. No niin, mennään. Let's pelata. Tähän me oltiin taas tekemässä. Me on Shaden Hallit. Mehän käytiin juttelemaan siellä DBn kanssa. Me saatiin joku kuesti. Nyt niin pitää taas familiarisöörä tai itteni tän uuhin kanssa. Ei tosta vaan tuolta ja tosta. Se on tämä. Meidän pitää sniikata Port Sutsiin. Löytää medisine. Debilitoidun Warlordi Roderickin. Replaceata se. Otsiva on antanut meille pois noidun potlan. Ja Roderickin ei saa kuolla muuten. Muulla tavalla. Ja me ei saada tulla detektoiduiksi. Tai me forfitataan meidän bonus. Alternatti way. Fawcett's Abbey. Okei. Se on tota toi suomen kielellä tää luostari. Okei, se on ihan täällä, tuossa on Kavach ja Anvil, niin se on tuolla lounaassa. Ja tuossa on se Abbey. Mä en ole aiemmassa pelissä kyllä käynyt, muistan tämän Fort Sutchin, mutta Abbey en muista. Fort Sutchissa olen käynyt, mutta toi Abbey on varmaan jäänyt huomaamatta, myös siitä mitään muistikuvaa. Mut se on täällä ihan kartan toisessa päässä. Mä oon täällä. Mä oon Shaden Hallis. Olisikohan tässä lähellä mitään kivaa? Täällä on näitä nassoja ja fasia. Tää hiiri on edelleen hirveän nopea. Mikäs toi on? Tää on ihan kaukaa. Sandercliff Watch. Näistä joku tai jotkut liittyy DLC:hen. En muista enää mikä ja mihin. Mietin, että olisiko tässä Shaden Hallin lähellä jotain, mitä voitaisiin nyt vaan raidata ihan muuten vaan. Tuo Kemeni voisi olla ihan kiva käydä kattoos. Täällähän me pyörähdettiin aikaisemmin ja se oli vähän turhan hankala jostain syystä. Mutta oliko se niin, että tämä Kemenikin on vähän niin kuin ärsyttävää, rasittava? Oliko tämä pohjoisessa mitään? Täällä on joku, mutta tässä pelissä ei silleen ole niin kuin missään mitään kivaa. Kun kaikki on sama low level crap and deltsu. Onks meillä nyt tota... Mikähän tää on? Tota... 0 bountyä. Mä oon 1 pykälä enemmän famea kuin infamy. Sitä mä läksin niinku kattoo. Mutta, mikäs... Näkyyks täällä efekteis? Meillä on enchantmentteja, abiliteetteja. Ääk! Me ollaan saatu pol... Meistä tulee vampuuri. Send help. Um,
Okei, tuossa on 3 päivää, eikö se ole aikaa kurata itsensä? Vaihdetaan toi ase. Mulla on varastettu ase. Toi on se meidän ykkösase. Ja niin onhan meillä on armoritkaan päällä. Mitkä mitorit on noita? Meillä on noin... Oh, nyt me ollaan paljain jollain. Vähän olkoon. Otetaan sitten, kun mennään wildernessiin. Timmy taas näin hukasten kanssa. Ei me nyt vissiin tajuta jaksaa mitään lähteä raidaamaan. Mut ei tos utsikaan nyt oikein innosta. Se on niin julmetun kaukana. Ääk. Tätä nyt scrollaa näin. Onhan meillä näitä questeja täällä. Niin me ollaan löydetty noita X-rekordit. Me stiilattiin ne siltä Lexiltä. Yllättävän helposti. Ja ekalla. Elikkä meidän pitää mennä jututtaa Armandiin. Jorundr oli siellä Burmassa. Myanmar. Mä tosi hauska. Ollaan tiiveröity. Niin tää on tää. Tätä varten pitää mennä Shorroliin. Mitäs muuta täällä on? Niin no tääkin haluaa tehdä meistä vampuurin. Kukas tää Roland Jenserikki nyt on? Niin tämä. Siis me en tajua milloin me on tän tehnyt. Että me on... Hetkinen, milloin me on edes liittynyt Mages Guildiin? Kun mä ajattelin, että me on tässä pelissä liittynyt Fighters Guildiin enkä Mages Guildiin, mutta oikein olenkin. Ollaanko me Fighters Guildissakin? Nähän näkyy tuolta jostain. Mikäs tää nyt sitten on? Renegade Shadow Scale. No on Scartail. Meidän pitää killata se. Onko se Argoniaani? Return his heart. Kuka on teinaava? No mitään muistikuvaa. Se on niinku semmonen toistuva kuvio tässä, että me en muista mitään. Kuka on teinaava? Mistä me ollaan saatu tämmönen questi? Mehän aras muistan, että viimeksi saatiin tää, mut kene... Tai siis, no toi teinaavahan sen antoi, mut siis... Missä ja mitä, mihin tää niinku liittyy? Kun se ei näy tässä niinku... Onks tää joku random questi? Okei, okay, sekin on ihan täällä Huitsin Nevadas. Siinä on Leijaviini, me ei olla oltu siellä päinkään. Ei meillä ole vissiin tässä pelissä käyty Bravillissakaan. Tässä pelissä ne sanoo vissiin Braville, mutta mä oon tottunut sanoa Braville. Sitten täällä on tämmönen outo ovi, minnehän siitä pääsee Narniaan varmaan. Se olisi täällä saakka. Mut hei, tässähän on tää on tän DLCn toi meidän lairi, yksi niistä, eiks niin? Joo. Niin me päästäis... Nyt mennään taas tarinoimaan tähän pitkäksi aikaa, en ehkä saada mitään aikaan. Sekin on tuttu kaava. Niin siis me päästään fast traveloimaan tänne, vaikkei me olla käyty täällä, kun tää on tää meidän kotijutska. Niin siitähän olis vaan hevosen hyppy tonne. Ja käydään tsekkaas tää paikka. En muista enää kovin tarkkaan. Siellä on joku fontti. Niin pystytäänkö me siellä hiilaamaan itsemme? No vissiin on mitään hiilauspelliä. Tai siis kurentus. Semmoista kuritusspelliä.
kun pitäisi kurata toi, meidän pitäisi kurata itsemme, että me päästään eroon siitä polyperisestä hemofiliasta. En halua olla hemofiilikko. Tehdäänkö me tää? Tänne matkustamisessa menee kyllä aika paljon aikaa. Mutta tosi nythän onkin ilta. Niin me voidaan matkustaa yön yli ja vaikka nukkua yöjunassa tai jotain. Tehdäänkö me tää? Räjähtääkö tää, jos me mennään sinne? Painoin jo. Siinä on tota... No te näette itsekin mikä se on. No niin, nyt me ollaan täällä ja 6 tuntia meni matkaan. Mut ei edes huomattu sitä. Haluaisin katsoa mikä tässä on tää taustajuttu. Mysterious message. Joo, eli se me ollaan inheritoitu. Maanalainen lairi. Kauan sitten kadonneelta sukulaiselta. Kuulostaa aika tutulta tarinalta. Ja tota... Sovitaan, että tää oli nyt se meidän seuraava opportuniteetti käydä täällä, niin tuota... Käydään nyt kattomassa ja pentele kuin ärsyttävä yskä. Talvella pahempi kuin kuiva ilma. Oliko se niin, että tänne oli joku ärsyttävä vedenalainen sisäänkäynti? Vai pääskö tänne normaalistikin? Menepä sinä nyt pois siitä edestä. Vittu kun pimeää. Mistä sinne mennään? Onks me nyt ihan hukassa? Joo, se on tossa. Mut... Kyllä mä muistan oikein, sinne pitää mennä tuolta veden alta. Mitä kun pimeätäkin vielä. Mietin niinku tihrustaa, että... Okei, me olemme väärällä puolella. Se on tossa. Tossa. Ja se on alempana. Nyt me menen taas sitä ohitte. Siis... Ja muistuninkin, että tämän löytäminen on just tasan näin vaikeeta. Siis sisäänkäynnin sinne. Se on tässä kohtaa jossakin täällä veden alla. Jossain kohtaa opin, että mistä minä löydän sinne. Niinku tossa kohtaa, tässä missä on tää. Se mitäs olla jossain tässä. Voi Jeesus. Tän takia minä en tykännyt tästä paikasta, kun me ei löydä tänne sisään. Tässähän tää jakso sit meneekin. Tulee valosaakin.
Tosta sinne ei pääse. Mä oon taas tossa. Miten tää voi olla näin vaikeeta? Kaikkein vaikeinta löytää ovi. Löysin ihan vahingossa oikeaan paikkaan. Meillä on avain. Mulla ei ole mitään hajua, mistä minä tänne löysin. Okei, löydettiin journali. On. Oliko se Raoul Eardwolf? Se on se hämärä tyyppi siellä. Onko se VY:ssä? Toi vuonettiin. Luettu samalla tavalla niin kuin tenttikirjat aikoinaan. Niin joo, tässä on tämmönen tuota... Tähän ilmestyy se fontti, eiks niin? Kun ostelee ne jutskat. Se on joku ovi jossain. Tuot pääsee ylös. Niitä olikin tämmönen, että täällä ei oo yhtään mitään ennen kuin ostaa ne. Kloisteriin mennään nyt. Se on joku. Ulko-ovi. Niin täältä pääsee uloskin. Kaikenlaisia juttuja. Tähän liittyy jotain asioita. Interesting. Fascinating. No sienet ei yleensä toimi. Muista miltä tää näyttää sit kun se on restauroitu. Mä mun pois täältä.
Interesting. Täällä ei nyt ole paljon nähtävää. Tuolla on toinen sisäänkäynti. Eikö olla tossa noin? Okei. Tästä ovesta voi olla helpompi löytää sisään. Se on täällä. Aika kaukana tosta, missä me oltiin äsken. Oliks meidän heppa nyt täällä jossain? Oli. Se jäi jonnekin tonne. Nyt meidän täytyy käydä etsiä se. Okei, eli tästä päästään suoraan sinne kloisteriin. Onko se hevonen nyt jossain tuolla? Mutta jos mä juoksen jalkasin tonne ja sitten mä fast travelöin Leijaviiniin, niin eikö se hevonen tuu sitten mukaan? Ja nyt tulee taas joku jostain. Mä näen et niin hiljaiselle, että... Okei. Tehdään läpällä näin. Ja derin tosta noin. No! Se ei paljon vaatinut. Mennään nyt käymään täällä ja katsotaan tää jutska. Sanoin vähän niin, että Walkwater. Onks nyt vähän niin, että menot tänään ihan hirveästi juttu tuulella? Tai siis ei silleen niin kuin, että olisin silleen niin kuin yleensä ymmärretään sillä, mut noin vaan kovin paljon sanottavaa tänään. Tää käy suoraan kimppuun, mut meidän pitää killata se. Koska joku random Hebo sanoi niin. What is it now? No niin. I guess I've been expecting you, assassin. Don't try to deny it. I can see it in your eyes. Your dark brotherhood through and through. Let me guess. It was Ochiva, right? No, wait, Tainava. Yes, he put you up to this, didn't he? Ochiva was always too busy to even be bothered. Well, you can kill me if you like. I'm afraid I won't make much of a challenge, though. The Argonian Royal Court already sent an agent to do the job. He failed, of course. His body's around here somewhere. But he got in a pretty good hit. If I don't get some rest, I'm probably dead anyway. So maybe I can appeal to your sense of goodwill, huh? You let me live, and I'll tell you where I stashed my treasure. Is it a deal? Ei minua kiinnosta Treasure. Ha! I expected as much from my dark brotherhood, lapdog.
I may not survive this fight, but I'll not make it easy for you. Just äsken sanoit päinvastoin. Okei, pannaan sitä kamat päälle. Toi ja puutsit jalkaan. Ilman sukkia. Armori, hoodie. Ja siihen se sit onkin. Tää on ihan kiva, kun pistää nää. Nähän on DB-kamat. Niin kukaan. Tai siis kaikki tunnistaa, että mä oon DB-assassin. Why won't you die? Niin, rauhoitus nyt. Ja tuolla on sarmeja. Tehdään se näin. Kilotaan se tällä DPS:llä. Am I supposed to be b? Eiku. Am I supposed to b? Am I supposed to b? Scott and I have been killed. I must now return to the Dark Brotherhood Sanctuary in the Shading Hall and present his heart to Teinava. Siis, miten meillä oli kaksi DB-questia yhtä aikaa? Rip. Agonian Heart. Mistä me mietin aikaisemmin, että kun me vien sille Teinaavalle tämmösen Argonian Heartin, niin mistä se tietää, että se on tän hartti? Se voi olla jonkun muunkin hartti. Sorry. Joo. Olikohan täällä lähistöllä nyt sitten joku jos voisi varmaan löytyä se Argoniani assassini. Mut sillä nyt ei varmaan ole mitään kovin kummoista. Taas nää taas pois. Meillä on short swordikin. Otetaan vaatteet pois päältä. Apua! Noin. Nyt me ollaan taas säädyllisiä. Jäädäänkö me katsomaan tätä ympäristöä? No siinähän se on. Ei tarvitse kaukaa hakea. Pedagonian agent. Niin ajattelin, että saadaan sieltä luutattua kamatsua. Hän mainitsi Treasuren. Olisikohan sekin täällä jossain lähistöllä? Voisi tehdä kunnollisen tallennuksen. Meillä on viimeksi. Joo, tehdään niin osave. Ei varmaan nyt hirveen pitkäksi aikaa jäädä tähän pyörimään. Ihmettelemään, että olisiko täällä jossain Treasure. Se ei kuitenkaan ole mitään erikoista. Tästä voisi vaan googlata USBstä. Onko tässä mitään semmoista ilmeistä paikkaa? Mitäs täällä on? Siellä vaan kasvaa jotain jutskia. Mä ajattelin, että myö kävinkin. Pitcherplantteja. Jos tuntuu, että me
me matkataan nyt tonne Leijaviiniin. Castle East. Eiku mitä? Westgate ja Koillisportti, eli se on vähän niinku Raja Jooseppi. Mietin, mitä me täällä tehdään. Joo, saatiin Horosen mukaan. Meillä on noita kamoja, joita me voidaan myydä. Niin, tässä oli jossain... Onks toi Castle? Miten päin me nyt ollaan? Kun me ollaan Westiin päin. Niin meidän pitää mennä tänne päin. Jos minä nyt hämärästi muistan sieltä melkein 15 vuoden takaa. Tossa jossain. Tässä on joku kauppa. Tää on muutamat sienet siitä. Best goods and guarantees. Onks tää nyt tän paikan generaalistori? Keitäs nää on? Tällais läpällä tälle. What can I do for you? Tää vaan palloilee tää kaupas. I was walking past Rosentia Galenus's home the other day and I heard these strange animal noises or something from inside. Very odd. Tiedän mistä on kyse. Kuten spoilaat tätä niille, kaikille niille, joilla tää peli on vielä pelaamatta. Every time I pass by that woman's house, I hear odd animal noises and smell a foul odor. Maybe she's caring for some sick pet or something. Whatever it is, she should clean up her act. It's surprising that a wealthy woman like that would let her property fall into such disarray. Have a look at my wares. I'm sure there's something to suit you. Mitä? Tääkö se onkin se kauppias? Eikö me oliks täällä kaksi kauppiasta samassa paikassa? Tää olikin... Gundala's guarantees! Everything almost free! At best goods and guarantees, retail service at warehouse prices. Tää niinkun... Tää peli niinku sijoittuu keskiaikaan, mutta tässä käytetään moneen kertaan semmoista kieltä, joka liittyy selkeästi nykyaikaan. Niin myös se vähän rikkoo neljättä seinää. Best prices? Right here at Gundala's Best Goods and Guarantees. Never an unhappy customer. Huge discounts to qualifying patrons. Eikös toi Toronir sano kans myyvänsä halvimmilla hinnoilla Syrodiilissa? Sillä on siihen erityistä dialogia, koska kaikki merchantithan sanoo, että cheapest prices in all of Cyrodiil. Mut näillä kahdella ainakin on. What can I interest you in? Tää aseita on ja apparelia. Saadaanko nyt josta scrollattua? Potioneja. Tälläkin on kaikkea. Niin Mepäs nyt. Take care. Savetan tähän. Gundala's guarantees. Joo, sanoit ton jo. Make it quick. Mitenkäs tämä nyt taas toimikaan? Kun me starttaan, niin se lähtee laskemaan alaspäin. Tässä vähän tykkää. Ei kun ei tykkää. Tosta tykkää eniten, tosta ei yhtään. You're pathetic. No. What a wonderful compliment. Sure, that's... You can't scare me. Ei ole nyt mennyt ihan oikein. Tästä ei saa selvää näistä ilmeistä. Toi Admire on se, mistä sen tykkää eniten. Ja Boastista ei niinkään paljon. Mikä näissä on ero? Toi on huonompi. Tää on parempi. Elikkä... Admire... Toi... You're not bad at all. Eli Admire on se, josta se tykkää eniten, ja sitten tsoukkaamisesta toiseksi eniten. No. Yeah, I get it. You're a big
You're wasting your breath. A good one. Clee, you're a big fat liar. Minä en voi lähteä koskaan. Really now? You're such a charmer. Pakko ottaa noin just päin, koska... You're That's pretty good. Goodness, what can I say? Don't make me laugh. That's pretty good. Is that so? What a wonderful compliment. That's pretty good. Noin. You're full of it. Noin ja noin. You're wasting your breath. Noin. A good one. Noin. Please. Noin. Is noin. You're pathetic. Huh, mikä työmaa. Niistä pystyy vielä braibaamaan sen jälkeen, kun sen dispositio on mäksätty tässä minipelissä. Katsotaan, have a look around. You won't find better prices in all Tamriel. Niin, toi oli se, mitä nämä kaikki sanoo. Se on journeyman. Niin, katsotaan, jos me saadaan vaikka noinkin paljon. Kokeen vaas noin. Ja mikä on Shadow Hunt? Miti katsoa No deal. No niin. Mä ajattelinkin, ettei se ihan noin paljon suostu. Yritetään nää nyt. I can't afford to do that. Damn it. Toi. Journeyman on aika korkea merkantiiliskilli, että mä vähän ajattelin, että ei välttämättä onnistu. Eikö ääkö? You're trying to drive me out of business. Hei, haloo nyt. Ja sen dispositio tippuu joka kerta, kun se kieltäytyy myymästä meille. I can't do that. Mitä nyt? You're trying to drive me out of business. No deal. Mikä juttu nyt? Thank you for your patronage. Tell me more. Onks nää samat nyt vai vaihtuuks nää? Thank you. How kind. Ja vahingossa braibasin sitä. On nää ne samat. Oh, no. Yeah, but you're a big fat, I see. Have a look at my... Se oli nyt 60%. Jos ei nytkään suostu tekemään meidän kanssa diiliä, niin sitten Make me a better offer. No. Thank you for your patronage. En minä patronoinut sinua. Be seeing you. No eipä kyllä nähdä. Katsotaas mitä on. What can I do for you? Tähän, only quality goods for sale here. What can I interest you in? Tälläkin on bukkeja, ingredientteja. Ja vähän kaikkia. Go ahead, please. I'm listening. Tehdään tää taas. Tosta se ei tykkää. Kumpi näistä on se, josta se tykkää? Tällä on se, josta you se do tykkää. Me too much honor. Admire ja boast. What a... You should be... Is that so? Admire on se, mistä se pitää eniten, ja boast on sitten se toiseksi eniten. Melkeinpä on taas vahingossa
Remarkable. Goodness, what can I say? Get away from... Is that so? Tehdään mennä parhaan mahdollisella tavalla. Onneksi tässä... Onko se niin, että kun toi speechcraftiksi se on, kun se nousee tietylle tasolle siihen 2-5, niin sitten saa tuon rotaatiomahdollisuuden. Niin onneksi on sentään se käytettävissä. Goodness, what can I say? Remarkable. Let's just talk. Really? You should be ashamed. You can't. What a wonderful compliment. No, you do me. Really? You're revolting. You're wasting your breath. Asmin. Mä kuvittelin jotenkin, että se oli vielä yksi. Eihän tämä nyt näin toimi. Nyt meni vaikeaksi. Well done. No, you do me too much. Not funny. Not even a little bit. Miten ihminen ei tykkää vitseistä? Let's just talk. What a... Ugh, that's foul. That's not bad. Have a look around. Miten me käytän näin paljon aikaa tähän? Tälläkin on noin samat. Mutta toihin ei ole täsmällinen, se vaan näyttää journeyman. Niin tota... Yritetään nostaa noita. Make me a better offer. Tuo toinenhan ei diilannut meidän kanssa edes tuolla 60%. No deal. Miten ne on näin vaikeita nyt? Ja mistä ne on telepaan hammereita ostakkaan? Uskomatonta! Eikö ei tota? Iron Longsordi. No deal. Nyt alkaa mennä hermo. Another satisfied customer. No, olenpa todella satisfied, joo. Farewell. Ja customeri kans. Gundala's Garrett. Let's do business. Make me a better offer. Miten nämä maksaa näin huonosti? Mä en taju. A fine transaction. Mä haluan vaan päästä eroon näistä kamoista ja... Silver Daggeri. Niin meillä on se stiilattu Iron Daggeri. Kuinka paljon parempi toi Silver Daggeri on? Onko meillä on useampi bow? That's more than I'd usually pay. No juu, niinpä varmaan. Saatiinko me toi äsken? Vai mistä tää ilmestyi? Puklatut kengät voidaan myydä. Burgundit, linenit, burlappivesti. You've made a good bit of gold. Sitten meillä on nämä chainmail bootsit, jotka meillä äsken oli jalossa. Dark shirt. Se ei edes paina mitään. Pitää se läpällä. Ah, leather boots on vaan yksi. A fine. And that's a fair. Noin. Ne oli ne, mitä me luutattiin siltä argonialaiselta agentilta. Mistä nämä chainmail bootsit jää meille käyttöön. Vaikka niillä ei ole paljon merkitystä, myydään nää. Olisi varmaan aika ikävää olla vaatteet, jotka on tehty säkkikankaasta. Siis se on toi. Onko se sama kuin juutti? Juuttikangas.
ihmiset ei, varmaan nykyihmisillä ei monella ole kontaktia, mutta kun me on maatilalta, niin meillä oli semmoisia viljasäkkejä. Niin me tiedämme, miltä se tuntuu. Se on aika karheaa. Thank you for your business. Siis kauhea taistelu, että me sai myytyä muutaman tavaran ja huonolla hinnalla vielä. Tehdäänkö me täällä nyt jotain? Kukas tää on? What? Go ahead, please. Okei, täällä ei ole meille mitään kerrottavaa. Busy you. Missäs täällä oli noi... Onks ne jossain tuon luotees, eikö lounaas noi... Kuka on Otumeel? Noi Guildhallit. Eikö niinku me en oo käynyt täällä, niin me en nää sitä. Vai nääkö? Oho. King Rajahir. Tonne päin. Ja mennään. Tuotakin varmaan pääsee, mutta mennään tästä. Ai nyt on seuraava päivä. Me yritin eilen, niin me oli jo käynyt ottamassa ton Blessingin. Mut me matkustettiin yön yli, niin päivä on vaihtunut. Kukas siinä on? Katsotaan, saadaanko me nyt kurattua itsemme. Ja nyt kun meillä oli yksi, meillä on yksi pykälä enemmän famea kuin famea, niin toi toimi. Ja tämä oli se, minkä me halusin tarkistaa. Nyt meillä ei ole enää porfyristä hemofiliaa, niin meistä ei ole tulossa vampuuri. Solana Blandier. Healer of the Leowin Chapel. Bless the Nine and all the faithful. No just niin. When Sadrasa isn't teaching alchemy, he spends all of his time researching a cure for Skoomer addiction. Skoomer. May you find healing here for your wounds and for your troubled spirit. There's a peace here in the chapel for all who seek it. Kiva. Good day. Me ei nyt etitä biissiä. Päätään kohta jonnekin tappelemaan. No nyt miksin taas väärin. Oi Jeesus. Täällä on näitä isoja rakennuksia. Musta tuntuu jotenkin, että niinku tää kaupunki olisi modeloitu, tai tästä tulee mulle mieleen toi New Orleans. Jotenkin, en tiedä. Onko se ollenkaan totta, mut noin ja siinähän se vaihdoskildi onkin. Tossa on ovikin jopa. Moi. Go ahead, please. Serena is good with a blade. She knows it too. Okay. If it's broken, I can fix it. Ja fiksaan niitä, kiitos vaan. I'm listening. Tää Semi tykkää meistä. Farewell. I don't know if I can help you, but I'll try. Brodas. Brodas of the Fighters Guild. I don't do contracts much. Okay. Mostly I'm a trainer. Heavy armor. And look, no jokes about the heavy armor, eh? Not every bossman sneaks around with bows and arrows. I'm as tough and beefy as any orc. Got it? Okay. I was walking past Rosentia Galenus' home the other day, and I heard these strange animal noises or something from inside. Very odd. Ollaan kuultu tuo jo. Blackwood Company's a problem. Not for me. I mostly do training. But we don't see many contracts in Leowin Guild Hall. Blackwood gets them all. Ai niin, täällä oli tää juttu. Take care. Mä tiedän, että toi portiääri olisi kertonut meille jotain, mutta ei se nyt sit kertonutkaan.
Onks tää nyt se? I'm only asking for enough to feed me kids. Okei. I understand that Sadrasa is still trying to create a potion to cure Skooma addiction. Näissä beast-reisseistä ei oo ollenkaan niin huomattava toi ero. Thank you, kind lady. I'm a kind lady. Blessings of RK. Kiitoksia. Aata olikin tämä. Käydään nyt läpällä täällä. Onks tää ketään? Jostain kuuluu kävelyn ääntä. Täältä sais silvervara ja sen kuvaan ottais. Yhdessä tiilausta. Kirjallisuutta löytyy kaikenlaista. Oliks tässä mitään mikä... Täällä ei varmaan loju silleen mitään kirjoja, joilla... joissa olisi skill increase. Tääkin on tää introductory text. Se piti olla joku myöhempi osa. Joo. Tuolta myös tultiin. Olisiko se tää? Savi, Count Mage and Castle Healer, your servant. I have been happy enough in the Count's service, but I am not so happy about his lovely wife and her Nivenean advisor. Lady Alicia is uncomfortable with Khajiit ways, and Argonian ways, and Dahmer ways. She is only comfortable with pure white bread Nivenean's. Oh my god. Good day. How are you today? Yeah, how long it says. My name is Agatha. I'm responsible for enchanted item recharge for the guild here in Leyland. Agatha. Not only has necromancy been banned from practice in the Mage's Guild, but the guild won't deal with anyone who openly uses it. I take care of what little administrative work there is. De Gale isn't interested. I do it because it has to be done and no one else wants to do it. Oliks toi Dagaili se paikallinen pomo? Ah yes, I'm afraid I'm unable to issue a recommendation. Only De Gale can do that. You may try to speak to her. If it doesn't go well, come see me. En muista yhtään, mikä tää oli tää recommendation kuvastaan. She's led such a troubled life. I just do what I can to make it easier on her. Be seeing you. What can I do for you? I've heard she was put in charge of the Leyland Guild Hall as a favor, not because she deserved it. That doesn't seem right, does it? The guild lost a good number of members when Traven banned the practice of necromancy, but some of us stayed behind. Tosiaan ei mitään follow-upia. Tässä pelissä ei ole suurta määrää mageja, jotka olisi lähtenyt killasta. I don't know what Archmage Traven has against necromancy, but the first thing he did after taking over the Mage's Guild was to ban its practice. Harjoittaa sitten tota nekromansiaa. Oh boy, good luck getting that. De Gale's the only one who can write one. If she can remember who she is today, that is. Ah, se onkin paikallinen Joe Biden. Eiku ei mitään. Väärä ovi. Väärä ovi. Tuolta me tultiin. Joo. Lähetään tota nyt pois täältä.
mistä me piti klikata? Tosta. Nyt se minun hevonen jäi tuonne väärällä puolelle. Tehdään tämmönen tempaus. Haastot terävelöidään tuohon stablesiin. Ja nyt me saatiin horsa tälle puolelle. What is it? I can't sell you any horse flesh. You have to go inside and talk to Catface. Just mietin tuossa tälle puhuessani, että oliks tää niitä, jotka syö hevosia. The Mages Guild seems more disorganized than usual lately. Paikallisessa kouvolalaisessa kaupassakin olen nähnyt hevosen lihaa myynnissä. Mitä tässä oli? Tuolla oli joku jutska. Mihin se liittyy? Täällä etelän puolella. Käväks me... Aha! Mike knows much. Tell some. Mike knows many things others do not. Tähän on käsittääkseni sukua sille syntetisaattorisäveltäjälle nimeltä Mike Oldfield. Some people want special bows that take too long to load and need special arrows called bolts. Mike thinks they are idiots. Idiots. Kiitos tästä viisaudesta. Kukas tää on? Onks tää vaikka random guardi? Well met, adventurer. A moment of your time, if you please. Aa, tää antaa jonkun questin. Perhaps you'll be able to assist me. I'm after some skooma dealers. Team of schoolers. No. There's an orc named Mazoka of the castle. Claims she's a knight. Doesn't look like one to me. A small group of skooma dealers led by a dunmer named Kaili Sonavro is holed up in the Greyland settlement, just up the road. I've been trying to catch Lenardo for months, but every time I approach the place, the lookout sees me, and he goes running. I need someone to go in there and put a stop to those fetchers. I don't care what it takes. We must get that poison they're selling off the street. Bring me Lenardo's ring as proof he's been dealt with, and I'll give you the bounty on him. Eikö taas voin lähettää ihan jonkun random guardin ilman guard-asusteita. Don't turn your back on the novel for a second. He wouldn't think twice about burying his blade there. Be vigilant. The novel is a snake. Okay. Katsotaas mistä me löydetään tää Lenovo. Okei, se on just se paikka, jota mä ajattelin, muistelin, että täällä etelässä päin on jotain. Mut siellä on porukkaa vaikka kuinka paljon. Tuleekohan tästä mitään? Päällä käy kattoo se ainakin. Tätäs meidän horse. Tämä mitä sanoi tuohon äskeiseen. Niin se oli se, mennäänkö nyt oikeaan suuntaan? Joo. Mazogati org. Org. Ork. Niin, no ei ollut kaukana. Oltais voinut kävelläkin. Parkkeerataan heppa tuohon. Niin tota, siihen liittyy semmonen, eikö siinä ollut useampikin peräkkäinen questi? Questi. Minä saat tänään puhua yhtään. No, kuka tuon poimittu? Nää on vaan taustakukkia. Mä oikein muista tätä. No niin. Käänsin sit selkäni. Okei. Tää olikin tämmönen. Mähän muistinkin, että nämä ei ole kovin ystävällisiä, mutta en mä tuo tänne suoraan käy kimppuun.
eikö niin? Ah niin, tähänkin, tähän Shrouded Armoriin, niin tuota, tähänhän näköjään kuuluu jotkut jalkineet. Okei, niitä tuli kaksi. Okei, se on hirveän vaikea. Menet nyt katsoa sen. No miten se voi osua minuun, kun se just äsken löi? Miten se on noin nopea? Minä voisin johdattaa sen tonne... Missä päätä? Voisin johdattaa sen tonne kaupunkiin. Eiköhän se... Noin. Olikin ihan kohtuullinen vastustaja. Silloin se inmää se tuppia. Siinä on se rinkula, joka me... Eikö se käskinyt ton rinkulan viiä sinne? Lereksus. Se oli se toinen. Oh. Ja sitten tuota. Se oli vaan joku random murder. Min majitska on aika vähäinen kokonaismäärältään. Seid Topaz Ring. Noin, nyt meillä on taas kaupunkilaisvarustus. Finisoni vaan lojuu täällä pöydällä. Pitääks minulla jotain? Parit pumpkinit. Niihin saattaa liittyä muutamia memejä. Vaikka enemmänkin ne on ne watermelonit. Mitä on? Ironwood nut. Mitä? Mitä ne on? Ei musta semmosia ollenkaan. Ironwood nut. Onkohan noin jotain harvinaisia, poikkeuksellisia? Ei tarvita tuntilasia. Siis tänään piti olla joku skuumadiileri, mutta eihän täällä olisi mitään siihen viittaavaa. Tuli luottua yksi kirja. Katsotaanko mitään jo. Otetaan läpällä pari parchmenttia. Sielläkin oli tuntilasi. Onko täällä mitään kellaria tai semmoista, jossa olisi jotain kivaa? Täyttää vähän... Sieltä löytyy sitä skuumaa. Ja tässä pelissähän ei ole sitä, että jos... Aini, mulla on ne... Ne höyhenkengät. Laitetaan ne jalkaan. Noin. Ja nyt me jaksetaan taas kulkea. Unohin hiilauksen. Niin, että tässä pelissä ei ole mitään semmoista. Että jos on hallussa skuumaa, niin kukaan ei puhu
taiteen bisnestä ainakaan. Se on harmi, että tässä hevosen selässä ei voi kästää tässä pellejä. Miksi toi Maikki nyt seisoo tossa, kun normaalistihan se vaan juoksentelee täällä ympäriinsä. Onks tää nyt se leksion? Vai kuka se? Seis. Mene minnekään. Lerexus Calides. No nyt se lähti. Sinne santas. So what's the news from Vreiland? Okay, hold on. Any luck taking down the Navo? You've done it! I can't even begin to thank you enough. By the divines, I salute you in the name of the Legion. Here is your well-earned reward. 20 goldia. Kannattipa. Oli hyvin kannattava keikka. Käydään myymässä noi kamat, jotka me luutattiin. Aikaisemmassa pelissähän mie tein niin, että mie kävin aina IC:ssä myymässä. Se on tuolla edempänä, mutta mie nyt varmistan asian, etten juokse turhaan. Niinku tosta ja tosta, tosta. West Gutsand Quarantessa on toi seuraava. Siinä on tommonen välis. Mä katsoin, että toi ei täsmännyt toimi mappi tähän. Miten mie näin? Kummallas mie nää sain myytyä tälle vissiin? Go ahead, please. What can I interest you in? Ja sit mulla oli Skinkradis kans. Ihan tota... Toi piti. Katsoin, että mitä se myy. Me saatiin tuommoinen numppausklaimoori. Frost damage 5 points. Sillä nyt ei ole silleen niin mitään järkeä, mitään hyötyä. Eikä tää kyllä niinku... Ei tullut paljon arvoakaan, myydään pois. I can't take that to you. Oliko sittenkin toi toinen? Thank you for your patience. Ole sinä nyt siinä. Take care. Well met. Vai enkö sinä sanonut kummankaan kanssa? Please, go on. Ei tota, kun tämä ja... Let's do business. 56%. Ostahan nyt tää pois. That seems a fair price. Noin. Ja että oli pari semmoista mertsanttia, joiden kanssa minulla oli jutskat mäksätty ja Toronirhan ei muistaakseni ole merkantiiliskulmin korkealla, niin Iron Claymore myydään. That seems a fair price. Iron Short Swordi. Eihän me semmoista tarvita. Eihän. Ei. That seems a fair price. Meillä oli tää Silver Daggeri. Silver Daggerikin painaa 5. Amerikkalaiset on sitä mieltä, että nämä painoyksiköt on poundeja. Jos näin on, niin on aika painava puukko, kun se on yli 2 kiloa. Tää nyt tapahtuu. Pitikö me myyä jotain muuta vielä? Jotenkin toi voidaan myydä ja... Otetaan noin puhtaat. You drive a hard bargain. Joo, nää myydään kaikki. That's a fair. Enpäs myy sitä läpällä. Iron bootit myydään. Iron shield myydään. That seems a fair. Toi ja tää ja... Steel Cuirass myydään kans. Tää oli varmaan sillä Lenovolla.
En kattonut niin tarkkaan. Onks tässä nyt kaikki? Hei, meillä on jotain varmaan täällä painavaa tavaraa. Stone brick. Miks me kannellaan tommosta? Me muista hämärästä, että mä oon ottanut semmoseen. Näitä repärpehämmereitä onkin ihan reilusti sitten näköjään, että tuota... Onneksi en saanutkaan niitä ostettua. Tää on quest item, sitä ei voi edes myydä eikä niin luvan arvoakaan. Me otetaan kirjoja vissiin. Mut joo, nyt mennään yliajalle. Thank you for your patronage. Let's go. Tuleeko taas yö? Mä ajattelin, että lähdetään tästä Leijaviinistä pohjoiseen päin. Tuossa käy tsekkaamassa noi paikat ensin, niin tuota, jatketaan tästä jaksossa 7, se on sitten. Bye.